No niin, ja nyt on tän toisen leiripäivän aamu, ja nyt kun ollaan kohta hampaat pesty, niin me mennään takaisin soittelemaan sinne leirille. Nyt me ollaan aamupäivän soiteltu uudet biisinsä. Oli kaksi uutta biisiä. Ja, no sitten käytiin syömässä. Sen jälkeen mä halusin tämmöstä, niin mä ostin omilla rahoillani tämmösen TVMX-pussin. Koska oli tarkihimo. Miten kai siinä nyt voisi olla? Niinku, etkä aikaa niinku ulkoilla. Pitäisikö käydä saunassa? Tiesitkö te, että tämä tuoli, nahkatuoli, missä mä istun, niin tää on ollut mun mumman ja papan luona. Ja se on nyt ollut nummerukista tosi monta vuotta, koska tää näyttää aika vanhalta. Tää on nyt täällä Pippi-teltassa. Ja mä ajattelin tän kautta soittaa vaan jotain. Kello oli vähän semmonen sattumavalinta. Ja pyyrytti kolme kertaa musiikkiopistoa ennen kuin mä pääsin. Musiikkiopistossa mun mielestä kaikista kivointa oli se, että olet orkesterissa ja pääsit ottaa kamarimusiikkiin vaikka niin jousikvartetissa tai pianoviulusellolla. Ja sen sait soittaa mussaa muiden kanssa. Että varsinkin rockmusiikissa niin virheet on mahdollisuus. Me ei lavalla helposti kuvitella, kun me tehdään joku pikku stiklu jostain, että apua kauhean ja kaikki nyt niin ajattelee, että mä mokasin. Yleensä kiinnostaa jengiä se, että mikä meininki kysyttäisiin niitä tyyppejä, jotka siellä niin opettaa tätä suoritusta. Katsokaa toiset tänne siellä lavalla, ottakaa toiset tänne tukea, antakaa toiselle hymyjä. Leiripäivä takana ja nyt ajateltiin, että vois mennä saunaan. Joo. Mä en tiedä, nyt täälläkin on sauna, mutta ilmeisesti on. Aiotaan mennä sinne.
lämpiämässä ja nyt ollaan tämmöisessä leikkipuistossa, niin kuin näette, mä kiikun tässä. Ja muutenkin täällä on paikkoja. Niin tota, ei kai siinä. Sitten kun sauna on lämmin, niin let's go to go. Me oltiin just äsken tuolla saunassa. Ja tota, mä olin melkoinen löylymies, koska mä vaan niinku heitin niinku sitä vettä niinku sinne 247 kiuhas laulu Hoosianna, eli siis heitin itteni päälle paljon jääkylmää vettä sen takia, että olin tosi kuuma. Ja oli kyllä kiva saunareissu. No niin, ja nyt me tultiin pois sieltä saunasta. Ja nyt me ollaan tutustumassa Kauhajoen keskustaa. Niin tota... ollaan täällä ja katsotaan mitä keksitään. No niin, ja nyt me käytiin siellä kaupassa, että nostettiin tämmönen numerokpaita. Ja tältä se näyttää. No me päästiin tämmöiseen paikkaan. Tämmösen Rolls. Tää on niinku samanlainen. Tää on samanlainen kuin Hesburger ja McDonald's, mutta tää ei oo kumpikaan. Tää on Rolls. Tää on niinku... Tää vois niinku... Sielläkin. Voidaan kokeilla, että minkälaiset ruuat täällä on. Nyt kun me ollaan käyty täällä Kauhajoella, niin... Tää oli aika kiva paikka. Tos niinku tää vois käydä useamminkin. Oltiin kaupassa jo syömässä. Ja tota, eikö siinä? Jatketaan matkalla.